Rauhoittaa ja kosteuttaa tuotteet. Niin. Pitäis mun epävegaaniset laittaa mun reikkivegaani. Ootko huomannut? Joo. Avokadosuihkusoittua. Mut tää jos tästä lähtis kasvamaan, niin se olisi ihan kivaa. Mut Kettu, sanoisitko, että tää on liian... Tää on kuolemaisillaan tää kasvu. On. Kuiva kuin mikäkin. Oot se tosissas? No eikö tää kuivan maan kasvu? No ei se noin kuivan maan kasvu. Eihän se oo jumalauta edes siellä. Jumalauta ei ookaan. Hei. Jumalauta minun on huijattu. Se on kuollut aikoi sitten näköjään. No sit tää sama maa saa mennä eri kasville, nimittäin mä pöllinkin sen yhdeltä toiselta kasville. Olikohan se ongelma? Ei. Tampong. Bang. Täällä oli kengät rivissä. Tässä on joku tämmöinen kollaasi loitettu. Tämmönen. Ja täällä on toinen. Tässä on toi. Toinen kollaasi, kolmas. Mitäs täällä on? Rahnaa sun muuta. Jotain, simpukka. Jotain tuotteita. Täällä on kengät rivissä. Ne on aatteita. Oletko siellä kuullut aatteita? Kengät rivissä ja sitten tässä on tämmöinen kyltti. Aatteen metsästyksestä, miten niin? Mä en tiedä, miksi täällä on tällainen random 2 €. Saanko mä sen? Kittiin. Se on ehkä mun onnenlantti. Se on muuten mun onnenlantti. Pölöpölö. Tässä on outfit tänään on tämmöinen. Elikkä sieltä lähtee kengät on ihan tämmöiset nikeforset. Tämmöset. Sitten on tämmöiset punaiset sukat vähän väriä tuomaan. Ja mulla oli semmoset farkut, siniset ihan vaan revityt farkut. Mut nyt mä laitoin kollarit jalkaan, kun katseltiin televisioa. Sitten on aina tää tämmönen pieni käsveska Marimekon. Mummi on antanut. Sitten mulla oli tänään tämmönen Canada Camp -paita. Tää on tuolta Bullet Bearist. Ja niin nää on tuolta jostain urheiluliikkeestä. Nää sukat on hoitamista, nää on saatu joukkueelta. Nää on tosiaan mummilta tää laukku. Sitten tää paita on tuolta Bullet Bearista, Lanzarotelta. Sitten tää takki. Ihan basicki, tämmönen bufferi. Musta. Kubuksesta. Rillit. Mistä nää olis? Specsaver silti. Eli semmoinen. Sitten tässä on tää toinen. Tässä on tosiaan minun tyylitajuni. Eli äidin antama tämmöinen. Useit tuotteet päällekkäin. No niin, sit eteenpäin. Sit täällä pauhaa tää televisio ihan turhaa kovaa ääneen. Ei laitettu pois. Ennen hiljemmalle laitetaan. 15 on sopiva. Täällä ne on kynttilöitä laitettu ja sun hyvä, että muuten jättänyt sit siihen 14 tossa telkkarin volyymis. Et niin. Just laitat sen 15. Mä jotenkin ajattelin, että älä nyt herra jessas. Niinpä. Mä oon päässyt siitä. Aijaa. Tässä on nämä siniset varkut, mitkä mulla oli aiemmin. Ai hitsi, unohdin sanoa, mulla on pari sormusta, ne on HM:stä. Sitten täällä on näitä kynttilöitä lisää. Toi on buddha-patsas, jonka Matias on tuonut tuolta. Mistä? Nyt en muista. Vittu, ei mitään hajuu. Sitten on maan tuonut Lanzarotelta. Se on tärkeää, että mä oon toisen saanut Matikselta toisen kertoa, eli onnellisuus ja vauraus. Tuossa on tahvo. Niin. Näihin asioihin nimittäin. Ja sitten tää on mun tämä kristallikivi. Joo, mikä se on? Mikä kristalli se on? Oisko se nyt maasälpää vai mitä se nyt sitten? Maasälpää, okei. Se oli ainoa nimi, mikä mulla tuli. Ametisti seria. Sitten täällä on, kun tullaan keittiöön, tuossa on ovi. Sitten siellä on tommoinen pieni talo. Toi maasälpä mun otsan päällä. Näin ihan sellaisia niin kuin pinkkejä kuvioita ja liloja kuvioita. Ai joo. Oho. Se oli jännä. Tässä on tää valot saa päälle. Kolmannen silmän kohdalla laitetaan. Sammutuspeite siinä. Tätä en oo ennen nähnytkään. Etkö? Se on yksi mun aesthetics. Ai joo. No sit täällä on tää... erillisen kämppävideonkin. Sit täällä on nää valot.
sekä tämä Smoothie-kone. Mummin tekemä verho. Mummi on hyvin ylpeä siitä, että me on käyttänyt sen verhoa. Mummin tekemä. Sitten kahvinkeitin joku kasvi. Tämmöinen sukkuletti. Se on ensimmäinen kasvi. Ei, kun ei se olekaan. Se on Maria Juhon häistä, jonne meitä ei siis ollut kutsuttu kertokas tosiaan. Joo, tämä on vissi Homeesta jotain. Ei, joku se on tekokasvi. Ai. Sitten on kaktus. Kaktuks. Sitten on tämmöinen juttu. Se oli kova. Untangling. Yhdessä vaiheessa muutos. Kova hitti. Pari hedelmää paperiin. Onks tää mitään? Katsotaanpa salaisuudet. On. Siellä on palohälytin, eli mien tosiaan palohälytin käytä, mien usko niin semmoseen. Joo, laitetaan se takaisin. Mistä kello? Joo. Sitten täällä on näitä. Hei, jääkaapissa sieltä kiinnostaa aina kaikki. No katsotaan. Pepsi, ketsuppi, sweet chili, soija, kartanon salaattikastike, teriyaki, wasabi. Satei. Valkosipuli, inkivääri. Onko mulla inkivääri? Joo. Ruokaa. Hyi. Mitä? Se on Tommin antama. Jaiks. Porkkanaa. Maissia. Niin nekin pitäisikö joskus tehdä? Ja pakastimesta löytyy viiniä ja jotain tuotteita. Siellä on kaikkea tuotteita. Siellä on ruisleipää, siellä on jäätelöä, siellä on smoothiepusseja. Paljon on kaikkea, moikka! Vanelmiin, siellä on dumplingsseja. Joo, sit tässä on näitä. Ja ruusukaaleja. Erilaisia. Tässä on, kortti. Lanzarotelta tuotu toi. Tämmöin. Sitten on Chicagosta. Meidän antama kortti. Saran antama. Ei kun iskä toi. Sitten on Chicagosta toi. Iskä toi Chicagosta. Sitten on poliisi. Onnea. Sitten on perhepotretti. Otetaanpa vähän valoa, niin katsois jos näkyis. Niin. Vähän paremmin. Tää on ihan mun lempparikuva. Nimittäin. Se on 90-luku in one picture. Niin, tää on ihan paras. Sitten tossa ollaan myöhä. Se on mun mielestä tosi sepä. Niin, tää sekin on ihan kiva. Mut tää on paras. Mä mielestä noi sukkahousut, noi sun asu. Se on sun asu jotenkin niin ihana. Mä en mulla oo kuin keltainen paita. Ei vittu. Sitten on Reetta ja Väinö. Se ei nyt näy vissiin kunnan. Joo, sit on tommoinen. Sit on Maltalta. Maltalta tuotu toi. Ja no, se oli siinä. Sit siirrytään uuni ja sit mitäs täältä löytyy? Täällä on tuotteet. Peruskodin tarvikkeet. Täällä on taas öljyt, sakset. Ei kun sakset on vaihtunut paikkaansa. Mulla on uusi lisäys joku juttu täältä. Vaihtunut semmoinen yksi juttu. Että sakset on vaihtunut sieltä kaapista. Niin minä pidän nyt nykyään tässä. Okei. Okay. Vähän jännittävää. Joo. Ani jo unohdin esitellä ihan täysin. Siis mikro tommoi Vilbuulin ihan Tepan. Joo, Tepan vanha mikro. Sitten on BH Nordican toi tää lehvaahdi. Sitten tuossa on vielä pistorasia ihan hyödyllisessä kohdassa. Eli tosiaan voit huomata, että sponsori on OPH Nordic. Siltä on kahvinkeittimet, siltä on smoothiekoneet ja leivinpahtimet ja kaikki. Niin, paitsi toi yksi Whirlpooli. No se on kyllä Tepanantava. Niin, no joo, ymmärrettävää. Sitten täällä on jotain, jonkun rintaliivit jäänyt. Joo, no mummi. Sitten on nämä stereolaitteet. Ne on Tepalt kanssa. Kuva, niin Tepalt joo. Sitten on kitara. Iskän antama, jota ei kukaan muu soita kuin Miisa välillä. Niin, no välillä minun harjoitellut, minun on yrittänyt. Sitten se on jäänyt. Se on jäänyt vaan. Sit se on verho tässä. Voisi luulla, että täällä on ikkuna. Ei ole mitään. Ai niin, voisi luulla. Tuossa on tuommoinen juliste. Ja sitten täällä on lisää kuvia ja julisteita ynnä muuta. Tämä on myös mun minä antama täällä. Sitten tässä on yksi taulu, jonka minä olen tehnyt. Mä tykkään tästä tosi paljon. Ei parhaita teoksiani todellakaan. Ehkä yksi huonoimmista. Mutta asiakas on pitänyt niin. Sitten täällä on näitä kaikki erilaisia. Asiakas on ymmärtänyt. Äitin tekemä. Niin. Äitin tekemä. Sitten täällä on vähän lisää kuvia. Sitten tuossa on Tuve Janssonista. Sitten tässä on mun tekemä. Tää on vähän paremmin onnistunut mun mielestä, että tää on hyvä. Tästä siis tää on ihan hyvä kämppätoori, että pidetään tää. Pidetään tää. Onko sulla jotain sanottavaa? No me ollaan mennyt tupakalle, mutta muuten, että kiva kun tulitte käymään. Minun ihan sydäntä lämmittää ja tosiaan tää kasvi pitää laittaa nämä maat tonne, koska... Älä sinne niitä, älä kaada, älä! Hei, Reetta! Ei, nyt ala se! Jumalauta, tukehdutat ton toisen kasvin. Miten niinku tää oli täällä alunperin tää maa? So what? Et pistä niitä nyt vielä sinne, sun pitää oikeesti nähdä vaivaa. Tässä on joku tämmönen tehty tämmönen...
Suitsukkeiden hautausmaa. Oi helvetti, mitä tolle on tapahtunut? Oi miten surullista tolle. Se on ihan kunnialla hoitanut tehtävänsä ja on ylpeydellä kantaa noita haavojensa. No, sitten katsotaan vielä nopea tää partsi ja sitten lopetetaan tää päivältä. Parkkeeseen, se on niinku loppukuivennut. Ja sitten tota varo, tanssivarohku tulee. Nyt on tauno. Eli tuolla on tommoinen ruukku, joku asetelma. Ja sitten on tuoli Stögist, toinen tuoli Stögist, Spadero. Ja sit se yksi possu, niin se on hävinnyt näköjään jonnekin. Ja kasvit! Missä kasvit on? No, meidän toi Osmo otti ne pois. Oikeesti? Joo. What? Miksi? Kerta tulin kotiin ja näin, mitä tapahtui, niin oli aika dramaattia, pakko sanoa. No niin. Sit sanot sä heipat vielä nyt taas tossa. Joo, häikäsee hirveästi. Sano heippa. Moikka, kiva kun tulitte. Joo, kiitti kun olitte mukana. Hei hei.